Oulun lentoasemalla tunnelma on tavanomainen. Kukaan ei aavista, että pian suomalaiseen ilmailuhistoriaan kirjoitetaan synkkä, mutta ainutlaatuisen merkittävä luku. Finnairin lento 405 on lähdössä rutiinilennolle kohti Helsinkiä. Koneessa on 5 miehistön jäsentä ja 43 matkustajaa. Pian kyytiin astuu 36-vuotias oululainen liikemies Aarno Lamminparras, joka kantaa mukanaan kasvavaa epätoivoa, konkurssin jälkeistä toivottomuutta ja asetta, jonka olemassaolo paljastuu pian kaikille matkustajille. Aarno Lamminparras ei ollut rikollinen elämänsä alkuvaiheessa. Hän oli urakoitsija sekä vientiyhtiön toimitusjohtaja. Yritys ajautui kuitenkin konkurssiin vuonna 1976 ja Lamminparras joutui oikeuskäsittelyihin konkurssirikoksista. Yksityiselämä alkoi hajota sekä alkoholin käyttö lisääntyi. Syksyyn 1978 mennessä oikeusprosessit, taloudelliset ongelmat ja perhevaikeudet ajoivat Lamminpartaan kohti epätoivoista tekoa. Samoihin aikoihin lentokonekaappauksista oli tullut Suomessakin pelätty ilmiö. Vuosi aiemmin Aeroflotin kone oli kaapattu. Tämän jälkeen viranomaiset olivat alkaneet kehittää toimintamalleja, mutta 1978 turvallisuusmenettelyt olivat yhä vaatimattomat, kotimaan lennoille ei tehty turvatarkastuksia. Lamminparras kantoi mukanaan pistoolin koneeseen ilman esteitä. Lento lähti aikataulussa Oulusta kohti Helsinkiä. Matkan aikana Aarno Lamminparras nautti alkoholia ja noin puolen tunnin kuluttua hän pyysi lentoemäntä Merja Ervastia ohjaamaan hänet vierailulle Ohjaamoon. Tämä pyyntö oli tuohon aikaan vielä sallittua ja kapteeni Tauno Rajakangas suostui siihen. Kun lentokone lähestyi Helsinki-Vantaan lentoasemaa, Lamminparras paljasti aseensa Ohjaamossa ja otti koneen hallintaansa. Hän vaati kapteenia ja perämiestä ilmoittamaan matkustajille mahdollisesta pakkolaskusta ja samalla lukitsi Ohjaamon oven jättäen matkustajat epätietoisiksi. Lamminparras ei näyttäytynyt Ohjaamossa olonsa jälkeen enää muille matkustajille, eikä suurin osa heistä aluksi tiennyt koneen olevan kaapattu. Kello on 15.50, kun tieto kaappauksesta saavuttaa liikenneministeri Veikko Saaron ja Finnairin pääjohtaja Gunnar Korhosen. Helsinki-Vantaalle hälytetään poliisin karhuryhmä varautumaan pahimpaan. Lamminparras ei kuitenkaan halunnut laskeutua Helsinki-Vantaalle, mutta polttoaineen loppuessa muita vaihtoehtoja ei jää jäljelle ja Lamminparras antaa luvan laskeutumiselle. Maassa poliisit ja lentokenttähenkilöstö odottavat laskeutumista. Lentokone rullaa kiitoradalle ja jokainen sekunti tuntuu venyvän tunneiksi. Laskeutumisen jälkeen Lamminparras pitää Ohjaamon oven tiukasti lukossa. Lamminparras suostuu vapauttamaan koneesta ihmisiä. Vapautus tapahtuu kontrolloidusti ja hallitusti. 35 matkustajaa ja 2 lentoemäntää pääsevät ulos. Jäljelle koneeseen jää 8 naismatkustajaa sekä miehistö. Jännitys koneessa tiivistyy, sillä jokainen, joka koneeseen jää, tietää, että seuraavat tunnit voivat muuttaa elämän suunnan. Kun kone oli tyhjennetty suurimmasta osasta matkustajia, Lamminparras esitti lunnasvaatimuksensa. Hänen vaatimuksensa olivat tarkkaan määriteltyjä ja poikkesivat tavanomaisista. Hän halusi Finnairilta yhteensä 675 000 markkaa, mutta jakoi pyynnön 3 osaan. Summista 500 000 markkaa tuli luovuttaa hänen perheelleen, 100 000 markkaa Kaunialan Sotavammasairaalalle ja 75 000 markkaa SOS-lapsikylälle. Jokainen näistä summista tuli pakata omaan laukkuunsa sekä toimittaa nopeasti eteenpäin,
osa välittömästi Ouluun Lamminpartaan perheelle, loput Helsinkiin hyväntekeväisyyskohteille. Lisäksi hän halusi 150 000 markkaa Helsingin Sanomilta, joka saisi julkaista kaapparin tarinan yksinoikeudella. Tilanne oli erityisen haastava, sillä oli lauantai ja pankit olivat kiinni. Suomen valtio kuitenkin reagoi poikkeuksellisen tehokkaasti. Rahat saatiin nopeasti kasaan eri puolilta pääkaupunkiseutua. Valtio antoi virallisen lupauksen, että lunnaita ei vaadittaisi takaisin. Neuvotteluiden päätyttyä ja lunnasrahojen toimituksen varmistuttua kapteeni Tauno Rajakangas saa käskyn käynnistää moottorit uudelleen. Lamminparras istuu ohjaamon takana omalla paikallaan, ase edelleen kädessään, katse tarkkana. Sitten hänen suustaan kuuluu käsky takaisin Ouluun. Lento kestää reilut 50 minuuttia, mutta tilanteen intensiteetti sai ajan tuntumaan loputtomalta. Oulussa Lamminparras jättää rahaa vaimolleen, jonka jälkeen antaa kapteenille käskyn valmistautua uuteen nousuun. Tällä kertaa kurssi käännetään jälleen etelään, takaisin kohti Helsinkiä. Syynä on kaappaajan halu varmistaa, että hyväntekeväisyyteen määrätyt rahasummat toimitetaan perille hänen ohjeidensa mukaan. Varmistuksen jälkeen tunnelma pysyy yhä painostavana. Kukaan ei tiedä, onko Lamminparras tyytyväinen vai esittääkö hän pian uusia vaatimuksia. Seuraavaksi kaappausdraaman suunta muuttuu jälleen yllättäen. Lamminparras käskee kapteenia ohjaamaan koneen kohti Amsterdamia. Päätös tulee nopeasti. Yön tunteina 1. päivä lokakuuta kone laskeutuu Schipholin kentälle Hollannissa. Laskeutuminen tapahtuu poliisien ja lentokenttähenkilökunnan valppaiden katseiden alla, mutta mitään ratkaisuyritystä ei tehdä, sillä Lamminparras sallii koneen jäädä maahan vain tankkauksen ajaksi. Hetken näyttää siltä, että Amsterdamin jälkeen määränpääksi tulee Tukholma. Lamminparras oli ilmoittanut haluavansa lentää Ruotsiin. Lentosuunnitelmaa aletaan valmistella, mutta aivan viime hetkellä Lamminparras peruu aikomuksensa ja antaa uuden käskyn takaisin Helsinkiin. Helsingissä hänelle toimitetaan viimeiset lunnasrahat ja hän lupaa antautua seuraavana päivänä, jos saa viettää 24 tuntia kotona Oulussa perheensä kanssa. Tämä ehto herättää viranomaisten keskuudessa keskustelua ja epäilyksiä, mutta tilanne on edelleen herkkä ja panttivankien turvallisuus pysyy päätösten ensisijaisena ohjenuorana. Hieman ennen koneesta poistumista Lamminparras suunnittelee surmaavansa itsensä, mutta miehistön rauhallinen ja määrätietoinen toiminta estää tragedian. Kaappaaja siirtyy kotiinsa Ouluun Nokelantielle. Poliisi suhtautuu epäilevästi Lamminpartaan lupaukseen antautua seuraavana päivänä, koska hän tekee puheluita, jotka viittaavat mahdollisiin uusiin vaatimuksiin. Iltapäivällä poliisi ryntää asuntoon ja koko Suomen tunnetuin kaappaaja otetaan kiinni. Lamminparras todetaan oikeudessa alentuneesti syyntakeiseksi mielentilatutkimuksen perusteella. Vantaan kihlakunnan oikeus tuomitsee hänet 9 vuoden ja kuukauden vankeuteen, mutta hän vapautuu myöhemmin hyvän käytöksen vuoksi jo vuonna 1982. Kaikki lunnasrahat saatiin myös palautettua. Lentokonekaappaus johti lakimuutoksiin. Suomen rikoslakiin lisättiin uusi pykälä panttivangin ottamisesta, joka toi selkeämmän rangaistuksen vastaaviin tapauksiin. Turva- ja valvontamenettelyt ilmailussa kiristettiin, eikä vastaavaa draamaa ole Suomessa sen koommin koettu. Aarno Lamminparras poistui suomalaisesta julkisuudesta kaappauksen jälkeen, vaihtoi nimensä ja muutti pysyvästi Ruotsiin, missä hän eli hiljaista elämää eläköidyttyään siivousalan yrittäjänä.
Kaappauksen tuoma varjo seurasi häntä loppuun asti. Hän myöhemmin myönsi katuneensa tekoansa ja sanoi päätöksen olleen seurausta räjähdyksestä aivoissa. Lamminparras kuoli Ruotsissa vuonna 2020.